Ehdottomasti, se oli 16 sisällä, siitä punainen kortti ja pilkku. Ainut oikea ratkaisu ja nyt menee Colin Webster kyselemään avustavalta, että mikä on homman nimi. Tästä ei voi selvitä keltaisella, se on punainen. Kyllä, ja tästäkö kotiyleisö innostuu. Barrow saa rangaistuspotkun ja Ben Hammer lähtee ulos. Ben Hammerilta todella hölmöily, mies sählää. Ai mitä hän tekee, kerta kaikkinen. Nuori 20 kaveri tekee isomman luokan mokan ja sen jälkeen reaktion höntyily. Mies vetää siinä Walkerin kentän pintaan. Ai, Jason Walker hommaa tilanteesta ja nyt on kyllä Brentfordilla tiukka paikka. Nyt tässä muhii yllätys siellä molemmat valmentajat. Barrow penkin päässä, David Bailey ja Darren Sheridan. Ben Hammer, punainen kortti ja ulos. Readingista lainalla oleva. Sieltä lähtee laukaus ja pallo maaliin! Barrow johtaa tätä ottelua 1-0 kotiyleisön riemuksi. Kyllä vaan!